kello käy, nyt kerralla purkkiin. Let's go. On the chance we have. Yes. Valtakunnan johto vaatii palkkatöissä raatamaan. Vientituotteiksi markkinoille metsät kaikki kaatamaan. Ei se nappaa, että tappaa, raakut motollani saan. Voi kun Voisin olla vaan, huolsuttaa ja kotkottaa, voi kun voisin olla vaan kuin kanat Tärkkilän. kansat kaikki keskenänsä kilpa kaiken saa. Kaivosfirman ulkomaisen, jotta resaksensa saa. Ei se nappaa, että tappaa, järvet jätteilläni saan. Voi kun voisin olla vaan, kuopsuttaa ja kotkottaa, voi kun voisin olla vaan kuin kanat Tärkkilän. Kiinalaisen vakoilulaitteen työstä palkakseni saa. Algoritmit, biorytmit tehokkaasti sekoittaa. Suolikaasut väärästä tästä nettipalstalle purkaa. Ei se nappaa, että tappaa, aivotoimintoni saan. Voi kun voisin olla vaan, kuopsuttaa ja kotkottaa, voi kun voisin olla vaan kuin kanat Tärkkilän. Voi kun voitais olla vaan, kuopsuttaa ja kotkottaa, voi kun voitais olla vaan. Kuin ellut Tärkkilässä. Ellun kanat Tärkkilässä. Nyt se mainoskava. Metsän kansa-festivaali Tärkkilässä elokuussa 2025. Tervetuloa lämpimästi jo keväästä ja alkukesästä alkaen talkoilemaan ja suunnittelemaan festivaalia. Voi olla, niin ellun kanat. Money take. Se oli ihana.